tässä joen suussa, karjalaisten kauneudessa, näin ihanan tytön Maisa Miikkulaisen. Hän kantoi ämpäreitä, suoraviivaisia teitä, mustikkaa, puolukkaa, taas tarjoushintaan, taas tarjoushintaan, taas tarjoushintaan, mustikkaa, puolukkaa, taas tarjoushintaan. Hän oli torimyyjä, markkinoiden esiintyjä, kuten olivat äitinsä ja isänsäkin. He kantoivat ämpäreitä, suoraviivaisia teitä, mustikkaa, puolukkaa, taas tarjoushintaan, taas tarjoushintaan, taas tarjoushintaan, mustikkaa, puolukkaa, taas tarjoushintaan. Hän koronaan kuoli, ei auttanut huoli, päättyi elämään nuoren Maisa Miikkulaisen. Aave kantaa ämpäreitä, suoraviivaisia teitä, mustikkaa, puolukkaa, taas tarjoushintaan, taas tarjoushintaan, taas tarjoushintaan, mustikkaa, puolukkaa, taas tarjoushintaan, taas tarjoushintaan, taas tarjoushintaan, mustikkaa, puolukkaa, taas